No mutta ufafaa ja hahaha ja mitä näitä tässä oli. Joo, minä vaan sitä tässä ruoanlaiton lomassa aloin ilmoittelemaan, että eilen kävin siellä, tai käytiin tuossa Aineiliksen kanssa hakke pizzapodakselta tästä pizzaa. Niin, ei kannata välittää, se on hieman kieliposkessa tehty ja ehkä muutama olut on siinä pohjalla, niin se on vähän semmoista humalaisen jaharittua, mutta siitä tuli kuitenkin loppupeleissä ihan hauska video, joten ei muuta kuin menkähän katsomaan. Kiitos! Harasoo ja iltaa ja mitä näitä taas olikaan. Nythän on tämmönen tuulesta temmattu tämä ruokatesti. Ja paikaksi valikoitui, koska nyt ei oikeastaan muuta ole ollut tässä tarjolla. Eikä tässä jaksa liikkua sen kauemmas, niin putsa pidas, eli pizza pudas, hauki pudas, pizza pudas. Onko se pizza pudas? Onhan se pizza pudassa se on. Eli se on tuossa kuskina edelleen. Tai no niin, kuskina. Mutta kuitenkin pizza pudakselta tämmönen yhdenlainen teos, jota pizzaksi jotkut myös kutsuu. Tämä on amerikaana aurajuustolla. Ja avataan tästä tätä pakettia, niin Elis voi heti tuosta sanoa tämän visuaalisen mielipiteen. No, minäpä sanon. No ihan ok näköinen lätty, mutta missä se aurajuusto? Onkohan se siellä jossain? Minä kanssa mietin, että missä se aurajuusto tässä on. Kinkkusalami, pekoni ja oliko ne muut? Onko se sitten pantu sinne johonkin? Juuston joukko. Entä mutta juustoa tässä aika helvetisti. On hyvän näköinen juusto. Kallista tuonne. Niin, miten? Vähän lentää tästä tuonne jalakatillaan tämä rääskele. Kivijalakaan. Ihan hyvän näköinen lätty. Niin, kyllä kattaa varmaan. Ja kokoakin on laatikon verran. Elä nyt enää kallista. Meinaatko se tuosta tipahtaa? Joo. No niin. Mitä tästä voisi sanoa? Onhan tämä vähän tämmönen myöhäisillan. No on se semmonen yöpizzan näköinen vähän. Yöpizzan näköinen, no pekoni 2, 3, 4. No. 6 siivua salamia ja. Niin, vähän kinkkusuokeli, niin kuin tuossa toisessa lajissa. Vähän puriste kinkkua. Niin. No. Niin. Mitenpä tämä nyt tästä olisin kyllä oottanut, että olisi voinut edes siivuttaa tämän teoksen. Lähdetään tosta. Siitä nyt. Otetaan tosta tommonen. Tämähän on, no niin, sinne kinkkusivu tipahti, mutta se ei välitetä siitä. Tämä on tämmönen hyvin rasvasen näköinen. Perus. Hyviä rasvoja. Hyviä rasvoja, kovia suolia, eikö suoloja. Onko minä oreganoa tuolla? Ei oo oreganoa autossa. No, otetaan makuu ja aurajuustoa tämä ei kyllä nähnyt. Voi sanoa nyt niin heti kättelyssä. En tiedä, mutta suolainen on tämä lätty. No, kovia suoloja. Tässä missä se on se aurajuusto? No, en minä sitä tiedä sanoa. Minä kyllä tilasit aurajuusto. Amerikan aurajuustolla. Amerikan aurajuustolla ja hinta oli 10,90. En minä sitä tiedä, mitä se maksaa. No peruspizza 10,90. Oli 24 jotakin ne 2 pizzaa. Niin oli. Sinä otit, minkä sinä otit? Mikä pudaspesiä? Mitä siihen tuli? Kebabbikinkku. Mitä siihen tuli?
Kebabbikinkku, horo Horo. ja joku muu. Joo. Horo tuli pizza. Pekoni. Siis Joo. poro. Niin poro joo. Ei horo tullut pizzaasi. En tiedä sitten oliko horoporo, että onko se niinku tämä vaadin. Eikö se vaadin on naispuolen? Niin joo, kyllä. Kirvas on Niin, uros. tämmöisen yhden sivun perusteella, niin aurajuusta tämä ei ole kyllä nähnytkään tämä räiskä. No ei siinä kyllä näy aurajuusto. Voi. Heti siitä 1 piste pois. 1 piste pois. Koko on ihan hyvä. On ihan. Ja oon minä huonompiakin yöpizzoja nähnyt kuin tuo. Tämä on niin visuaalisesti hirveän näyttävän näköinen mä lätty on. No onhan se vähän semmonen räiskäyttämällä. Tää on niin vaan juopolle heitetty pizza. Niin. Pohja on. Hyvin paistettu pohja. Tämmönen. Eikä vissiin hirveän paksukaan. Ei oo paksu pohja. Mutta aurajuusto tosiaan sitä ei oo. Vaikka sen pyysin. Ja varmaan maksoitkin siitä. No varmaan maksoinkin joo. No. No. Jossain siinä minun pizzassasi. Joo, varmaan sulle se aurajuusto, joo. Minä syön se sitten kotoa. Tosta, no niin. Kato nyt kinkut on tällä, missä ei pitäisi olla. Kinkut rinnuksilla. Rinkukinnuksilla. Niin. No. No. Tämä on, niinku Eliksen katsottu video oli se, mikä se oli? Pizzeria Corleone. Olisiko kebab ranskalaisilla taitaa olla. Vähän semmoisessa liikuttuneessa mielentilassa tehty. Mulla ei ole liikuttunut mielentila, vaan tämmönen Humaltunut mielentila, niin arvioin ihan hieman saattaa niinku pettänyt tämän arvioinnin suhteen tässä, tämä arviointi tässä pizzassa, niin. No niin, keskitys saatana. Anteeksi. Muista se 1 piste vähentää sitä olemattomasta aurajuustoa. Anteeksi, ei saa kiroilla, mutta olematon aurajuusto. Ja se muuta minusta tähän nyt annassa. Enkä minä muuta oikein keksikään. Hyvä makuinen tämä on. On se varmaan semmoinen ravitseva tuohon tilanteeseen nyt, kun on, Se on 18 päkin juonut kaljaa ja muutaman karpalo lonkero, pultsarilongero siihen juonut, niin mutta periaatteessa voisi syödä ihan mitään vaan, kunhan se vaan suolasta. No siihen tuo on varmaan ihan hyvä, mutta on tuommoinen vähän räiskäyttämällä tehty. No. Sanotaanko näin, että jos päivän aikaa saisi tuommoisen pizzan, niin olisi se vähän semmoinen kupainen esitys. Mutta tokihan se nyt pitäisi pizzaa olla, oli se vittu tilattu mihin vuorokauden aikaan tahansa, niin kyllähän sen pitäisi olla ihan samanlaatuista. ok näköinen lätty. No. Maku on hyvä. Juusto on kyllä tarpeeksi. Hyvin on juusto. Ei ole tuplajuustolla kyllä tilattu, vaan aurajuustolla. Aurajuustoa tosiaan ei ole. Ja kinkkuhan tätä perus tämmöstä, mitä tämä nyt on? Tämmöstä. Kinkkuvalmiste. Niin. Tämmöstä möhöjöä. Niin, suolasta möhöjöä. Puristi makkarat. Niin. Tämmönen kieliposkella tehty. Ja poskikielessä tehty. Niin. No ei nyt sinun kieli minun poskessa, mutta. Ei. Niin. Ikkunakin menee huuru. Niin. En tiedä, perkele. Anteeksi. Ei saa kiroilla, mutta. Pohja hyvä, suola hyvä. On vähän ehkä mitään sanomaton oikeesti on tämä. Ei tämä herätä oikein minkäännäköistä. Otanpa toisen kerran. Otatko siivu? Niitä se pitäisi melkein Otapa tuosta kuule. Ottaa toisen kerran päivän aikaa. No en minä tiedä, saatana, vaikuttaako se yhtään mihinkään millään lailla. Kyllä siellä niin jotakin on. Siinä on makua kuitenkin on, mutta. Ohut on pohja. On.
No tuli tuossa äsken mieleen, että jos itse antaisin tuolle arvosanaa, ja nyt kun tätä vähän maistellut ja näin, niin sanotaanko näin, että ottaa huomioon sen, että tästä puuttuu se aurajuusto, niin, ja kaikin puolin muuten. Ihan ok makuunenhan tämä on. Niin minä sanon, että 2/5. Kun mäkin otan koko ajan sitä aurajuustoa. Ei Kun se tässä puut- ole, ei tässä ole aurajuusto. Kun se puuttuu. Puuttuu. Niin, koko jees, normijuustoa tarpeeksi. No tästä ei oikein tiedä, että sätkiikö tämä vielä tämä. Vinkuu vielä saatana. Niin. Viik. No niin. Nyt on sen makuinen pekoni, että se oli pakasteesta suoraan kuule tuohon pizzan päälle ja uuniin. Ai jee. Olipa hyvä. Nam. En minä tiedä, en minä tätä toista kertaa kyllä ota. Tai nimenomaan se pitää ottaa toisen kerran, että onko se päiväsaikankin samanlainen. Niin, joo. Vähän kato menee muuten tämmöinen. No mutta tämä olikin tämmönen kieli poskessa ja poskella tehty arvostelu. Niin en minä 1/5. Aha, no. 1/5. Ja perkele puuttuu se aurajuusto ja Sekin vielä. ja tuo oli tuo pekonikin tuommoinen pakasteesta suoraan nakattu tuohon. No, tämä on tämmöistä tällä kertaa. Se on tähän aikaan yöstä, kun ollaan liikenteessä, niin näitähän sattuu ja tapahtuu tämmöisiä. Kello on 4:08. Niin, 4:08 kun tätä Lauantai aamuna. ja päivä oli 2.9. 2.9. 2.9. Niin. lauantai aamu. Niin. 4:08. Aamun kähmeissä. Ja se oli, ei tässä kyllä jäänyt jälkipolville kerrottavaa tästä ateriasta. Että ei muuta eikä ainakaan tätä ottaa tätä tuosta paikasta. Niin ainakaan yöllä. Niin. Pizza pudos, hauki pudos, 1/5. Ja americana aurajuustolla, missä ei ollut aurajuustoa. Ilman aurajuustoa. No, se oli siinä. Kiitos näkemiin. Ja ei muuta kuin haraasoo ja seuraavan kertaan. Kiitos. Namme!